Palo sieltä valtas tulee millekään puolelle. Ukkeli. Oli. Yeah.
pois. Näin Sierre huoli. Jere, tulee vaikea laittaa se kroppa sen pallo alle, eiks niin? Tärkeet, että sä säilytät pallo me. Appa ei tarvii rikkoa siellä! Oppa, tsekka mikä tilanne. Oiskohan sun paikalla boksissa? Tarvii voittaa! Isoks peli! Selusta! Jep! Hyvä siellä selustaan! Kelkka lähestyy! Ei mitään, jatkaa! Ampa tuu! Easy, easy, buddy. Come on, come on.
matala ja matala. Matala, älä hyökkyy. Kato mustiin. Hyvä vekkee. Anton, saaks sua ylemmäs? Erkki tipu vaan kokoa. Erkki tipu vaan kokoa. Tuu. Sitten keskustat siellä. Se poliisi hyppy on valtava. Se on valtava. Hieno. Sen verran etäisyyttä, että sä näet molemmat. Erkki, älä lähe sinne, älä lähe! Ystävä hyvä, sä ehdit siitä puolustaa sen. Thank you.
tulee sulle, mitä mä aion tehdä sen pallon kanssa? Yksi, kaksi tatsia. Pitää olla ajatus etukäteen. Tuomari, odotat sä! Tuomari! Sekunti. Onko rauhoittu pallon? Rauhoittu pallon. Tunnista, onko selustassa tilaa? Ei hyvä laiva. Jatketaan! Nikke ulkoma! Korkeelta! Nuki, Erkki valmis! Sulkee stoppari, kun lähestyy! Otto! Hyvä jätkä! Meema, kun tila, juokse! Uskalla seurata se KK, jos se tippuu alas. Siinä oli K6-alueella kaksi pelaajaa seurassa. Ja nyt
Jätkät! Eihän syötetä siihen ensimmäiseen liikkeeseen. Älä syötä ekaan liikkeeseen. Älä syötä ekaan liikkeeseen. Tuli ajan. Vaikki ei tois paikassa. Se on super helppo puu. Mikä? Toinen liike. Elusta heitä. Äijä, jatku vapaa potkulla. Me ei saa siihen painetta. Mitenkään me puolustetaan? Kylkipeliä ei tuo. Erkki, sama juttu.
alue. Poli, poli. Okei. Pystyks pelaa nopeen? Valmio! Jos Nyman ei, rakenne kondikseja hidaan. Ja edes kato tää! Edes vaan! Saa pallon boksiin! Kosmo aavista! Sieltä! Tuva! Lähellä on Jeff! Nyt! Ja Tuarni! Arni, Sisu pitää olla vähän ylepäin! Katso, kato kauan! Kauria, jää siihen kattoon, tulee kakkospalloja. Asento valmii! Thank you.
etupuolelle. Honka, rauhoitu, älä urputa, anna olla. Toni, Toni, vanno typerin kortti, jätä se urputus mulle. Tyhjälle täytä! Minä meil Korsmo! Paine! Jep! Pelusta ehkä! Kyllä jalka! Hyvä toppa, hienosti puolustettu. Hyvä jätkä. Tule jo. Mun paineet ja elätä ne. Niin siellä, mennä. Jatko loppuun kohta, mennä. Lähellä, lähellä. Vielä Arni, ota se laidan puoli. Lää jo meille. Hyvä nyppä ja maltti, maltti. Maltti. Arni, muista, älä mee, jos sä oot myöhässä. Sun pitää ennakoida se. Hyvä Taavi. Tuki, Riku, valmiin juokset, Tiva. Paine. Paine, hei, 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 come on! Ekana! Hieno. Sama juttu. Jos on mies, pallo. Kakkos pallo, hyvä poni. Vielä, toise. Hyvä nyppä. Ja sit Arni, älä irtoa, jos sä oot myöhässä. Pysy muodossa. Pidä siellä! Hyvä ukkeli! Kato selustaa! Ja taas muotot! Pysy muodon sit, jos ollaan myöhässä! Hieno pallo, kelkka! Mene, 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 mene! Mene! Erkki tuli vaikka paikkaa, vaikka nopee paikka, Erkki Vinkman. Oni, tuli taidossa toppari. Otatteko te Dylanille pari? Dylan, ota paikka. Varo, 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 varo. Kiinni, kiinni, kiinni. Vielä, vielä. Jatku mukana. Jatku. Pelaa vielä. Hieno jätkä. Pyydä se tulee. Viiku kekee paikkaa. Edessä! Takaalue! Poni, poni, takaalue! Mennään puolustaa se kulma! Kosmo! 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 Se on kaksi! Voidaan läpi terästä, niin se kimaa vaan! Ikäänny, Snogi! Ikäänny!